Varmaan joku 3-5. Joo. Se jää siihen. Ei se ole paha, kun se vaan niinku tiputetaan alas. Jos pitäisi nostaa sitä, niin mä sitten selviäisin. Kiittee. Loistavaa! Hyvä! Hienosti! Ahde paska! Hyvä! Meillä kanssa. Se vaan seistuu päästä. Mä en tiedä mistä se tehdään. Mä tulisin kyllä itse syöttelee sitä tohon. Ehkä me otetaan vielä muutama juoksu sillä. Aina siinä on se, että Täällä. Istu. Ai mikä on? niin ei se, vaan ettei se tuu tosta yli. Niin, sun pitää vaan seistä siinä eessä, mutta et mä tuunkin itse palkkaan, niin se oli se ajatus. Mä en tiedä, uskallatko vielä tehdä sitä. Joo. Aika hyvin se mun mielestä tohon jarraan. Hyvä! Ja se on hyvä, kun se vähän putisee, niin se samalla oppii siihen kyytiin. Reunat ja muuta. Otetaan lisää. Ai, se on mun nakkeella. Mulla ei ollut paloja siinä.